Tämän videon nimi on Muutoksen avaimet reilussa minuutissa. Mun nimi on Tuovi, mä olen terapeutti, opettaja ja muusikko. Ja tekee mieli sanoa myös, että sellainen ikuinen sielun kasvun etsijä. Ja minulla on vahva usko ja luottamus siihen, että kaikissa ihmisissä on iso potentiaali muutokseen. Ja se, että mä uskon siihen, että kaikissa ihmisissä on se muutoksen mahdollisuus, se perustuu sisäisen turvallisuuden tunteen tiedostamiseen. Ja mitä enemmän mä olen itse kasvattanut sitä sisäistä turvallisuuden tunnetta itsessäni ja myös nähnyt ja todistanut mun ihanien asiakkaiden omia muutosmatkoja, niin sitä vakuuttuneempi mä oon tänä päivänä siitä, että ihminen, joka kokee olevansa muutoksen tarpeessa tavalla tai toisella, tarvitsee turvallisen tilan, jossa hän voi aidosti kohdata itsensä. Ja se turvallinen tila on mahdollista syntyä, kun kukaan ei ole toisensa ylä- tai alapuolella, ei tiedä paremmin, ei tiedä toisen puolesta, vaan kohtaaminen tapahtuu vahvasta läsnäolosta käsin, sydäntä kuunnellen, intuitiota kuunnellen, kehollisia reaktioita kuunnellen, myötätuntoisesti ja lempeästi, mutta myös lujasti ja vahvasti. Ja mä ajattelen, että tässä on se salaisuus useinkin, että voi kohdata myös itse itsensä